Eli tässä on meidän mailavarasto, mailattu numerojärjestyksessä siis seinällä, ja jokainen jätkä käyttää semmoinen 12-24 stagaa vuodessa, että varmaan semmoinen 500 mailaa pannaan vuodessa sileeksi. Terve, mä oon Bona Hallikainen, IFK:n huoltaja, ja kuudes täyskausi lähtee nyt käyntiin, ja sitä ennen 2-3 vuotta niin tuntitöinä kävi Eesaille. No kun hallille aamulla tullaan Seiskalta treenipäivä, tai no pelipäivänä myöskin, niin pannaan ensin sumpit tippuun ja sitten lähdetään jakaa vähän pyykkiä ja siitä sitten luistit ja terotusta ja sitten viedään jääkamat, laitetaan toi areena valmiiksi, että pojat pääsee treenaamaan. Ja sitten otetaan hetki happea ja sen jälkeen alkaa taas se pyykkirumba. Ja siitä kohti taas jotain pientä varuste korjausta saattaa tulla treenien jälkeen ja luistit ja terotusta. Seuraavaan päivään laitetaan kaikki valmiiksi. Et se on niinku semmoinen perusrunko tälle hommalle. Tässä on hyvä malli esimerkki siitä, että oli coach Garykin kiva tulla tänä aamu hommiin, kun on tuoretta sumppia keitetty. Tässä on meidän toinen olohuone. Kolme konetta, teollisuuskonetta jauhaa melkein ympäri vuorokauden karikoidusti. Ja pyykkiä tulee isot määrät joka päivä. Että pyyhkeitä joka päivä 30-50 kappaletta pestään ja sitten kaikkeen jätkeen hikipyykit kahteen kertaan. Niin nämä jauhaa. Et ilman näitä niin ei tästä hommasta oikein tulisi mitään. Sitten siellä on ihan ammattilainen Martti Ensio Hynninen, painaa menee hommaan. Eli sitten kun pyykit on aina pesty, niin sitten ne jaetaan aina jokaisen jätkä tämmöiseen henkilökohtaiseen kaappiin. Eli sieltä löytyy sitten joka aamu puhdasta lämpimäistä pyykkiä joka jätkälle. No siinä nähdään just lähtee tää pyykkirumpa jauha, eli just äsken käytiin läpi mihin ne jaetaan, niin siinä kollega Mara käy hoitaa tätä hommaa. No aina ollut kiinnostunut lätkä varusteista, varsinkin maalivahdin varusteista, ja aina ollut kova tekee käsillä kaiken näköistä. Ihan kaiken näköistä nimenomaan. Ja ja sitten omalla kiekkourallani niin aina huollon kanssa oli hyvää pataa ja sitä kautta oppi vähän heidän hommia tunteen. Ja sitten kun omat kiekkohommat loppu, niin aukesi sitten IFK on tällainen mahdollisuus tulla hommiin, niin päätin siihen tarttua ja en ole katunut. Joo, tässä on sitten kaikkein jätkeä niin sanotut aina kierrossa olevat mailat. 4-5-6 mailaa aina joka jätkällä räkissä. Kollega Hynnisen Mara on sitten se meidän mailapoliisi, joka tilaa meille stagat ja pitää kirjaa tästä mailapuolesta. Ja, muutama jätkä aina yrittää vähän kepillä jäätä, että jos saisi vähän tiuhempaa uutta mailaa. Mutta taas tullaan siihen, että nämä on 200 euroa kappale, niin pitää vähän joku roti pitää tässä hommassa, että pysyy budjetti kasassa näissäkin hommissa. Nyt Kangasniemen Iikka niin kietoo tällaiset ulkojäätyyppiset systeemit tähän varteen ja vie sitten lava pyyhkii tuolla kiekolla mustaksi. Et se on semmoinen ehkä spesiaaleen erkka. Ja tuppeja sitten esimerkiksi Varakkaan Vito on sen verran vanha koulukunnan jätkä, että kietoo vielä nämä suomut tänne tuppiin. Et näitä, tuo on vähän semmoinen katoava kansanperinne noin suomut. Et Vito, 20-luvun kundi, niin vielä jaksaa. No Veska stagoista, niin Tuohimaalo on erikoinen staga, että siinä on ihan poikkeuksellinen tämä otekorkeuden leikkauskin. Ja sitten tuohon tuommoinen klunssi, että saa hyvä,
hyvä otteen. Ja sitten tämä tuppi on vielä mallia kunnon knöbi, että vähän tämmöinen erikoisempi. Verrattuna taas Engreeni painaa tällaisella lyhennetellä varrella ja vähän snadimalla tupilla. Mutta tapoja on monia, niin kuin erilaisia veskareita ja pelaajia. Eli vaihtoehto, jos aina peleissä, niin messissä tämä meidän teräpaketti, missä kaikki jätkee varaterät, kuminuija ja lukkopiihdit. Eli siellä on joka jätkällä varaterät numeroidusboksissa. Eli kun terä menee kantti huonoksi tai tapahtuu jotain muuta sille terälle, niin sieltä vaan teräkotelo sitten ja uudet terät talleet. Noissa nykyluistimissa muutamia vuosia ollut jo niin sanotut liipasiterät. Eli pystytään vaihtoehtiossa vaihtaa tuore terä alle, ettei tarvii ottaa koko skrinnaria ja kiikuttaa aina huoltokoppia terotukseen. Eli tällä säästetään huomattava paljon aikaa siinä terän vaihdossa ja ei missään jätkä yhtään vaihtoa. Eli tosiaan tässä on tämä CCM uusi pikakiinnitys, rulla auki, terä irti. Tuore terä sinne. Rulla kiinni ja menoksi. Eli nyt ollaan meidän suihkutiloissa. Ja täällä sitten peseydytään pelien ja reenien jälkeen ja huoltokin käy silloin tällöin saunassa rentoutumassa. Ja joka aamu tsiikataan, että on tarpeeksi samppuota ja suihkusaippua. Ja lisätään sitä aina tarpeen mukaan. Sitten mennään tänne meidän saunaan, missä komea iso ikikiuas. Ja onhan mesi löylyy ja täällä on sitten pelien ja treenin jälkeen jätkeen hyvä ottaa vähän pieni hiki, jos ei jäällä tullut annettua kaikkeensa. Joo, siis se on kans yksi osa tätä meidän hommaa, että tänne huollon koppi on ehkä helpompi tulla pelaajia sitten, jos on vähän huono päivä tai vaihtoehtoisesti hyvä päivä, niin tulla tänne heittää juttua tai sitten ehkä hakea vähän sitä kannustustakin. Että kyllä tässä ollaan sellaisessa välimaastossa, mikä sopii ainakin meille IFK on meidän huoltaja, että meillä on hyvä tiimi tässä ja kaikki osaa sitten myös kuunnella näiden pelaajien probleemeita. Ja osa pitää suodattaa ja osa pitää niellä ja sitten taas, sit kun on se hyvä päivä, niin on sitten kiva heittää sitä niin sanottua löysääkin täällä. Että on tässä semmoinen osa-aika psykologihommakin, tulee tähän kaupan päälle tähän juttuun, mutta ei haittaa yhtään. No välillä on semmoinen fiilis, että olisi kiva tehdä sinne eläkeikä asti. Sitten taas välillä, kun tuot tuolta 3 aikaa aamuyöllä ja rupeat noita hikisiä munareita ripustaa tuonne henkariin, niin silloin tuntuu, että ehkä olisi jotain muutakin kiva tehdä, mutta sitten kun punnitsee ne hyvät ja huonot puolet, niin kyllä ne hyvät onneksi voittaa, niin katsotaan. Niin kauan kuin tämä on mukavaa, pätee mihin hommaan tahansa. Toistaiseksi on ollut kyllä kiva homma. No kyllä se on lähtökohtaisesti, saa olla tämän kiekon kanssa tekemisissä ja on täällä semmoinen ihan oma henkisä tää kopissa. Niin miten tää saa olla just semmoinen kuin haluu, ettei tarvi aamulla vetää kauluspaitaa niskaa ja lähteä hikoille johonkin toimistoon. Et se ei ole kyllä, se ei ole se meidän juttu täällä. Et silloin kun tehdään hommia, niin pelipäivänäkin, niin silloin keskitytään tietysti niihin hommiin tiukasti, mutta muuten tää on hyvä huumori ja tällainen rento meininki täällä, niin mikä sen mukavampi tehdä duunia. Kannattaa astua sen.